Sipon kun Nemonkin tonne, että joutuu vähän kurkkiin sitä. Vanha herra komppua. Nemolla on tänään tämmönen päivä. Se muuten hyppää jännästi, että se tulee 4 jalalle alas. Eikö tossa tuo verhettä, vaikka se tulee mitään? Tulee. Niin. Ai jaa, mä jo katson, kun ei mitään kättä nousee ja yksi kiertelee esteitä. Joo, ei. Ja hylkyhän se olisi ollut noinkin, eikö se olisi ollut? Oisko? Kun se suoritti se väärältä puolta. Vai onko se, tuleeko se Vaan kiersi. No niin.